Ilmastonmuutos huolestuttaa mua tosi paljon. Ja mä mietin sitä koko ajan oikeasti. Mietin sitä niin paljon, että mun muu perhe niin välillä ei oikeastaan kestä sitä. Sovelletaan usein sellaista niin kuin kaikki tai ei mitään. Sun täytyy niin kuin seurata kaikkia näitä ohjeita. Sun täytyy lopettaa kaiken lihansyönnin ja kaiken matkustamisen ja kaiken. Ja sun pitää laittaa säkkikangasta päälle ja tuhkaa hiuksiin. Ja niin kuin, ei kukaan ihminen pysty siihen. Ja me tehdään niin suurta vahinkoa. Ja me muutetaan oleellisesti ja vaarannetaan tulevien sukupolvien ja miljoonien ihmisten elämää. Ja minkä takia? Ei sen takia, että me yritettiin hankkia ruokaa lasten keittiön pöytään. Eikä sen takia, että se oli elonjäämiskysymys. Vaan sen takia, että me haluttiin tehdä asioita vähän helpommin ja nopeammin ja meitä laiskottiin. Ja matkustaminen mun työssä on joko sillä, että matkustetaan jonnekin kuvaamaan, tai sitten on elokuvafestareita, jonne mennään elokuvan kanssa, tai sitten on myöskin tämmöisiä rahoitusfoorumia, jonne mennään esittelemään elokuvaprojekteja ja hankkimaan niihin rahoitusta. Ja valtaosa näistä jälkimmäisistä, eli rahoitustapahtumista tapahtuu Euroopassa, jolla me matkustan sinne junalla. Jos festivaali jossain kauempana, niin silloin se elokuva matkustaa sinne jonkun lentokoneen ruumassa ja mä jään sitten kotiin. Mun ilmastoteko on se, että mä käytän Euroopan työmatkoilla, niin käytän junaa ja jos on pidempiä matkoja, niin mä käytän videokonfaa tai Skypeä.